virallisesti. Pelottiin just, että tulee niin suomalainen Kovala, muuten loistava sarja. Kovala, se puolalainen tai näin huono, mutta rikollinen mieli Kovala, että on loistava. Mutta mitä järkeä on tulla? Kuka antaa määräyksen? Tämä on mielenkiintoista, että kuka on antanut määräyksen viedä? Kuka on antanut määräyksen viedä? Kyse on sattumalta niin kuin EU, että perustuslaista. Kysy on häneltä, että missä tämä... Koittakaa kolme. Alanta! Voisi olla tässä, mutta ei tarvitse sinne autoon kivetä, kun hän tekee työtä. Otetko se valo? Luoda musiikkia, ja se tuli, se oli punkkiakin, mutta se oli kaikkea muutakin. Mutta se, mitä kun mä olin täällä ekan kerran edustamassa, niin Valdemar Wallenius, joka aikoinaan keksi käsitteen punk rock suomeksi, niin hän oli mun sihteerinäni, ja hän oli Soundilehden ja Musalehdenkin perustaja, niin hän kertoi just siitä, että kuinka kaikki sen kaltainen juttu Tampereella oli hyvä. Se oli äärimmäisen luovaa ja jopa kummallista ja yllättävää, ja silti kokonaan sen, niin kuin meikäläinenkin tilasi jostain Tannis Recordsista Englannista, kun halvalla sai kesäduuneillaan, niin kaikki levyt, kaikki niin kuin tavallaan omaksuttiin heti, aika oli sitä, kaikki oli... Meillä oli tarkoitus jakaa tänään 200 kasvia, mutta ikävä kyllä, viranomaiset meivät kaikki. Eikä näin ollen, vaikka kansanedustajat pääsivät paikalle omiaan hakemaan, he niitä tällä kertaa saisi. Kyseessä on kuitenkin vain koristekasvi, maailman hyödyllisin sellainen, ja huumausainerikos täyttyy vasta siinä vaiheessa, kun sitä käyttää tai harkitsee käyttävänsä huumausaineeksi. Viimeksi seisoimme tässä 5 vuotta sitten muistuttamassa lainsäätäjille, kuinka kannabiksen kieltolaki heikentää kansakuntamme yhtenäisyyttä. Muistutimme, että sairaat ansaitsevat lääkkeensä. Muistutimme siitä, että rankaiseminen aiheuttaa enemmän vahinkoa kuin hyötyä. Ja siitä, että propagandan muovaama asenneilmapiiri haittaa kansakunnan sisäistä keskustelua kasvista ja sen kiellosta. Nyt 5 vuotta myöhemmin lääkekannabisreseptin saajia on 300 sijaan vain 50. Ja tuo resepti pitää nyt uusia joka vuosi. Ei 2 vuoden välein, kuten aiemmin. 5 vuotta myöhemmin syrjäyttäminen jatkuu noin 25 000 käyttörikoksesta annetun rangaistuksen myötä.
joista lähes kaikki koskevat yksinomaan helposti hajun vuoksi havaittavaa kannabista. Tämäkin liittyy juisekeihin. 5 vuoden aikana CBD-pitoisen, ei-päihdyttävän, mutta terveydelle hyödyllisen niin kutsutun kevytkannabiksen kysyntä nousi. Mutta näin myös maahantuojat ja myyjät joutuivat syytteeseen huumekaupasta, vaikka tuotteiden THC-pitoisuudet vastasivat hyötyhampun pitoisuuksia. 5 vuoden aikana on suljettu useita paperikoneita, koska halpaa puuta ei ole saatavilla. Mutta ei ole edes avattu keskustelua siitä, miten kotimainen hamppu voisi korvata puun raaka-aineena noiden laitosten ja työpaikkojen säilyttämiseksi. 5 vuoden aikana on myös tuohon taloon toimitettu peräti 2 kansalaisaloitetta kaikkien näiden epäkohtien korjaamiseksi. Ja vaikka niistä voidaan katsoa jotain hyötyä ollenkin, ei sellaista, mikä olisi tuonut järjen kieltolain kannattamisen tilalle. Eduskunnan kokoonpanokin 5 vuoden aikana vaihtui, mutta vaalikoneen vastausten perusteella asiallemme entistä kielteisemmäksi. Nykyinen hallituskaan ei tarjoa mitään toivoa hampun hyödyntämisen edistämiselle, sillä valtiomme nykyinen maa- ja metsätalousministeri on kieltolaki propagandan valtaama Sari Essayah. 5 vuoden jälkeen edelleen liian moni pelkää seuraamuksia mielipiteensä ilmaisemisesta. Liian moni lannistuu, sillä yhteiskunta viestii rangaistuksen uhalla, ettei heidän näkemyksensä voi olla hyväksyttävä. Edelleen liian monella on tuntemus, että jos he edes vihjaavatkaan, mitä ajattelevat tai olevat, heidän ihmisarvonsa leimataan muita huonommaksi, vahingoittaen niin ammatillista kuin sosiaalista asemaa. Tämä on kestämätön tilanne, joka koskee suoraan satoja tuhansia suomalaisia, mutta välillisesti teollisuuden, työllisyyden ja verotulojen kautta koko kansakuntaa. Se on sietämätön siksi, että tieteellinen todistusaineisto on jo ylitsevuotava sen suhteen, miten yhteiskuntamme tulisi sitä kasvia kohtaan. Koska kyse ei selkeästikään ole siitä, etteikö perusteluita olisi vuosien varrella kaikille päättäjille tarjottu. Kyse täytyy olla heidän haluttomuudestaan tunnustaa niitä. Tällaisessa tilanteessa voimme tehdä vain vähän tahtotilan edistämiseksi, mutta aina on jotain, mitä voimme tehdä. Tällä kertaa kokoonnumme tarjoamaan kansanedustajille hamppukasvin koristeeksi tai kotiin toimiston työpöydälle. Osoituksena siitä, että kyseessä on vain kasvi, eikä sellainen pure. Se sisältää myös ehdotuksen yksinkertaisimmasta ja kaikkien osapuolten helposti hyväksyttävästä lakimuutoksesta, joka selventäisi hyöty- ja huumehampun eron myös oikeuslaitoksellemme. Se saattaa kuulostaa pieneltä askeleelta, mutta se olisi ehdottomasti ollut oikeaan suuntaan otettu askel kohti kasvua kannabiksesta. Kiitos teille, että olette mukana täällä mielenosoituksessa. Älkäämme antako ääntemme hiljentyä ennen kuin epäoikeudenmukaisuudet on korjattu ja vaino lopetettu.